jäsenenä meillä on tänään sitten Homeliitto. Tällainen aivan huikea trimmeri. Eli se, mitä me aiotaan tehdä, on kokeillaan kaksitahtista polttoainetta, mutta me tehdään rypsiöljysekoitus. Se ei välttämättä toimi, koska on tarkoitettu, että kaksitahtiin käytetään aivan erilaisia öljyjä, mutta ei tiedä, voi toimiakin, kokeillaan. Elikkä nyt meillä on täällä drinkki valmiina. Tässä on nyt rypsiöljyä, tässä on nyt aika reilusti, tässä on varmaan jotain 10% luokkaa rypsiöljyä. Mutta jos siinä on voitelevia ominaisuuksia, jos se sekoittuu tuohon kunnolla, niin tässä ei pitäisi olla mitään ongelmia. Ehkä se varmaan savuuttaa jonkun verran. Kaksitahti bensa, mitä tuolla oli, niin se kaadetaan pois. Ja huitaastahan tätä tilalle. Kas noin. Ei muuta kuin kokeillaan, kuinka kone toimii. Irra päälle ja... rypsiöljy toimia kaksitahtikoneessa voiteluaineena ihan ok. Ei ainakaan mitään ongelmia ollut tässä, että hyvin iloisesti se kiertää ja aivan täysin se jaksaa leikata kunnolla. Että siitä oli 10% mä epäilisin noin. Olisi voinut tietysti käyttää vähän tarkempaa mittaa, mutta hei, muistakaa painaa peukkua. Huomenna tehdään lisää 6 ja 8 välillä.